videossa me lähdemme kauppaan ostamaan asioita. Tämä on muuten 80 tilaa special sons! Joo! Noniin, me lähdetään nyt kauppaan. Okei, tavataan siellä. Noniin, matkalla ollaan. Mikä puolailija lipulti tuolla matkalla ollaan? Hei! Sinulla olisi mahdollisuus näkyä YouTube-videossa. Ei. Saanko mä ton narun tosta? Noin. Anna se. Okei. Noniin. Joo, tuu tänne. Mitä? Me tuohon. Kattokaa tätä. No niin! Kaupassa ollaan. Mennään. Joo. No niin, ostetaan näitä. Joo, näitä. Okei, tällainen kauppareissu tällä kertaa. Heippa!